Siuntion kirkko, Pyhän Pietarin kirkko kutsuu sinut meidän kaikkien urkujuhlille 27. 28. syyskuuta. Urut ovat koolle kutsuva voima Siuntiossa. 4. kerran järjestävät juhlat keskittyvät ihmisen hyvinvointiin. Lauantaina kokonaisvaltaisesti fyysiseen hyvinvointiin urkumusiikin avulla ja sunnuntaina keskiössä Johann Sebastian Bach, urkumusiikin suurin luoja ja mestari, jolla on tänä vuonna 340 vuotta juhla. Hänen syntymästään tulee kuluneeksi tuo aika. Seuraa meidän nettisivuja ja muita kanavia. Olet lämpimästi tervetullut. Tilaisuuksiin on vapaa pääsy. Tervetuloa sinne.